Tänään sitten me tsekataan video naisesta, joka ei pysty syömään ollenkaan ruokaa. Snipuksei, mitä tää on edes hengissä? No, vastaus tähän on pieni tarkennus vielä, elikkä tänään ei syö ollenkaan tavallaan kunnon normisafkaa. Ja on kyseessä allergiat sitten? Ei, hän ei vaan tykkää siitä, saat yli jonkun hepulin, kun hän näkeekin normiruokaa. Näette kohta, mistä mä niinku oikeesti puhun tässä, mut hei, jos sulle maistuu myöskin kunnon kotiruoka, droppaa tähän videon tykkäys. Tilaa ihmeessä kanava tosta alta, niin saat myös itsellesi kunnon kotisafkaa jatkossakin. Ja jos sua kiinnostaa pelivideo, tsekkaa mun pelikanava Snipuks Plays, linkki on videon kuvauksessa. Nyt kuitenkin mennään itse asiaan, elikkä kuulokke vaan toiseen korvaan ja päivän video pyörimään tästä. 29-year-old Amber Scott only eats French fries. Devouring over 56 kilos of deep-fried French fries each and every month. Yearly, that's the equivalent of 6,000 potatoes. 115 potatoes every single week. Ai että, tää syö niinku 56 kiloa ranskalaisia per kuukausi, eli melkein 2 kiloa ranuja per päivä. Onks tolla kaikki kunnossa? No vastaus on todennäköisesti ei ole. Amber eats french fries, breakfast, lunch and dinner. But Amber cannot just eat any french fries. Smell, color and texture are also important. A lot of the times fries will have a burnt end like this. That is definitely something that I cannot eat. So I will take that and pinch it off and stick it in. Ei kelpaa kaikki. Vieläpä niinku toi on kranttuki. Et hän syö vaan yhtä ruokaa maailmassa, mut siitäkään kaikki ei kelpaa, vaan valikoi sieltäkin vaan tavallaan parhaat päältä. So before Amber tackles a completely new taste, Dr. Dow starts with a familiar food that only looks a little different. No niin, sieltä tuli edelleen ranskalaisia, mutta ne on kuitenkin värjätty, että löytyy vihreitä, oranssia, jos nyt on oranssia olevina punaista, sinistä ja muitakin värejä. Mitä te veikkaatte? Maistuuko noitolle ollenkaan vai tekeekö toi väri jo liian pahaa? Start with tastes and also textures that you already like. And then we change one thing at a time. This is going to teach your brain that you can't eat this. I am very nervous, and even though French fries are a safe food, changing their color makes me feel uneasy. I would like for you to taste one of the red French fries. Okei, pakko myöntää tosin. Ei munka tekisi noita mieli. Punaisia ranskalaisia ei näytä kovinkaan hyvältä. Mutta on kuitenkin ranskalaisholisti periaatteessa, niin luulis nytte, että maistuisi punaisessakin värissä, koska kuitenkin sama tuttu maku niissä pitäisi olla. I would like for you to taste one of the red french fries. I feel like this is not a baby step, and this is not where I would have chosen to start. I guess it's this one. No niin. Laita se suuhun. I just wanted to be done with the rainbow fries. How are you feeling right now? Nyt on jännittävää. I'm trying to figure out how I'm gonna do this. Every time you try something new, you are going to be one step closer to having the life that you want. Yuck. Yes! Voitto! Vai onko sittenkä? There was a real yuck face when you put that in your mouth. It wasn't pleasant. But it also wasn't extremely unpleasant. Right. Kyllä. Toi pystyi siihen. Söi punaisia ranskalaisia. Nyt on steppi ykkönen hoidettu. Syöt edelleenkin pelkkiä ranskalaisia, mutta värjettyjä sellaisia. No miten sitten, maistuuko mikään oikea ruoka vieläkään? Se nähdään seuraavaksi. What are you feeling right now by looking at that blue fry? It looks like a dead blue finger. The average person may say eating a blue french fry is no big deal, you know, why is she crying over this? But you have to understand that for Amber, emotionally, it's like jumping out of an airplane. Sinne meni. Kyllä toi on urhea. Here. Sinisiäkin ranskalaisia menee suuhun. Credit for what you just did. I knew that any step. No mut joo, vaikka mä nyt tässä vähän nauraskelejakin tälleen, niin silti respektiä. On toikin askel eteenpäin kuitenkin, vaikka se on jo pieni askel ehkä monien mielestä, niin kuin ehkä munkin mielestä silleen sinisiä ranskalaisia, mutta siitä huolimatta, tolle toi oli vaikea temppu, mutta se onnistui siinä kuitenkin. Amber is used to eating deep fried potatoes every single day. I thought the easiest step for her to make was to stay within the deep fried and then try new tastes in that fashion.
JJ orders a variety of different vegetables, ranging from the familiar like potato to the unfamiliar such as carrots, asparagus and mushroom. Nyt on aika pelottavia asioita pöydässä. Sieltä löytyy peräti niinkin pelottavia juttuja muun muassa kuin porkkanaa, sieniä sekä perunaa. Tällaisia mystisiä asioita, joita pitääkin pelätä. Okei, sinne sitten peruna vaan. Paistetaan se rasvassa. Koska pitäähän siinä sitä rasvaa olla tietysti. So many levels. What does it smell like? It smells like a potato in canola oil. Now whether it smells like a french fry. But we have something in the ballpark of familiar, right? Yeah. Okay. Yeah. Oh jeez. See, I don't think this is food. I don't think it's anything, you know? Logically, gonna kill you? No, but I mean, eating dirt won't kill me. It doesn't mean it's a good idea. She uses so much all or nothing thinking. She uses a lot of catastrophic thinking. I want Amber to understand that there is some gray area here. Not everything has to be pleasant to her. Toi niinku oikeesti valittaa siitä, että onko tää perunas oikeeta ruokaa, mut miettikää, että on dieettiä, hän vetää ranskalaisia koko ajan, joka päivä, ei mitään muuta. Ne menee kyllä hyvällä, se on niinku varmaan terveysruokaa, mut kun on kunnon peruna kyseessä, niin siitä sit kattoo silleen, että niinku, eihän likaanka kuole, kun sitä syö, niin sama tää peruna myöskin, että niinku, onko se oikeeta ruokaa, niinku, nyt valot päälle. But you could eat this and keep it in your mouth, right? Probably. Well, in that case, bon appetit. That tasted like sod. Anteeks nyt vaan. Mutta toi syö muutenkin pelkkiä ranskalaisia. Ja tossa on kyseessä peruna, mikä on jopa paistettu rasvassa, että joka mikään terveystuote ole, niin miten se voi tehdä noin pahaa ranskalaisholistille jopa? Peruna! Hän vetää perunaa päivittäin! Miten sit yhtäkkiä se tekee oikeasti noin pahaa? Joku ruoka ei toiselle maistu, mä ymmärrän sen, mutta kun toi vetää muutenkin pelkkää perunaa, niin miten nyt sitten toi voi oikeesti olla noin järisyttävän paha? To keep moving forward, JJ suggests another mild tasting vegetable, a carrot. Noni, nyt sitten vuorossa porkkana. Saa nähdä mitä tästäkin tulee. Se oli sitten liikaa. Porkkana koitu kohtaloksi. Edelleenkin pelkkä peruna menee alas ja sekin menee hyvin vaivalloisesti, mutta porkkana ja porkkanan kirous. No ei voi mitään, ainakin toi yritti. Pisti porkkanan suuhun, puras kerran ja sitten meinas tukehtua. Tai sitten toi näytti ainakin, että niinku pikku porkkana käyhytti aikamoisen reaktion tossa. Our intention is not to get you mad. It is to help you to move forward. I want to get the hell out of here. I have seriously pushed my limit for today, guys. And I can't. Okei. Se oli siinä tältä erää ainakin, että tässä ei nyt paljastu, että pystyykö toi ikinä syömään mitään, mutta ainakin tossa toi sanoi, että niinku hänet on tavallaan niinku työnnetty hänen niinku rajalle periaatteessa, että tota pidemmälle ei enää päästä. Että se porkkana, se oli jo niinku vikatikki. Se kävi suussa, tuli ulos suusta. Ja näin, että kyllähän tää yritti. Tai no joo, mä jotenkuten ainakin. Ehkä vähän toi kaipaisi lisää vielä sellaista niin kuin työntämistä eteenpäin oikeastaan, koska kuitenkin porkkana, ollaan rehellisiä. Jos se sillä on allerginen, niin se on tosi semmonen mieto kuitenkin loppupeleissä. Joku uppopaistettu porkkana, okei, miksi sitä pitäisi paistaisi niin kuin rasva? Sitä mä en tiedä, semmoista kuulostaa aika oudolta, mutta ylipäätänsä porkkana on kuitenkin niin semmonen kevyt ja helppo syötävä normaalisti, tommonen pikkunen porkkana. Ja jos siis ei ole mitään allergioita tai vastaavaa, eikä saa pikku porkkanaa alas, niin siinä tapauksessa on kyllä jotain pahasti pielessä. Ehkä tota puuttuu tahdonvoimaa sitten tai jotain muuta, mutta mä en tiedä mitä tossa pitäisi tehdä, jos porkkanaka ei mene alas. Ja normi peruna aiheuttaa tyyliin melkein oksennusreaktio myöskin, niin kyllä toi on aika huono tapaus tossa vaiheessa, että
jotenkin sitä pitäisi pakko syöttää ehkä. Okei, sekin on huono ratkaisu, mutta mikä muu tossa auttaa? Nimittäin hänen normidiettiinsä, se kuolee tohon diettiin ennemmin tai myöhemmin, todellisesti niin kuin ennemmin. Pelkkiä ranskalaisia uppopaistettuja ei siellä kovinka pitkälle pötkitä, en ainakaan usko näin. Tuolta puuttuu kaikki vitamiinit sun muut ja niin kuin mikä dietti. No mut hei, muistakaa te, syökää monipuolisesti, älkää pelkkää ranskalaisia, mä tein niin myöskin. Siis en syö pelkkää ranskalaisia tai mitään, mutta syö monipuolisesti. Jos pidit tästä videosta, droppa esimerkiksi tämän videon tykkäys, tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi video siihen asti, se ois moro!